tänään mulla on tällainen opettavainen tarina siitä, miksei kannata nukkua puskassa kouluaikana, joten mennäänpäs heti tämän tarinan pariin. Mä olin vitosluokalla, kun tää tapahtui, ja mun oli pakko mennä kävelee kouluun. Mä en ollut saanut yönä hirveämmin unta, niin mä sitten kun olin kävelemässä kouluun, oli ehkä sellaiset 200 metriä siitä koululle, ja mä päätin sitten siihen lähipuskaan mennä nukkumaan. Niin kuin 200 metriä koulusta, et eihän siinä mitään ongelmia tule, mutta menin sitten sinne nukkumaan ja mulla oli puhelin, mutta mulla oli puhelimesta just akku loppumassa ja sitten mulla loppui akku, mutta se oli Samsung Galaxy Yong, en mä tiedä miten mä sen sanon, mä kirjoitan sen tuohon näytölle, mutta siis Samsung Galaxy Samsung Galaxy Y, niin kun sulla loppuu akku, sä pystyt silleen käynnistämään sen hetkeksi sellaiseksi 5 sekunniksi, niin mä pystyin siten katsomaan kelloa, ja ehkä joskus puoli tuntia myöhemmin mä olin käyttänyt sen akun ihan loppuun, niin mä en voinut enää käyttää sitä. Mä en oikein tajunnut sitä tilannetta, kuinka kuseen mä olisin voinut joutunut, koska mä olin vitosluokalla, ja mä olin siis alkanut taas nukkumaan, sitten mä kuulin poliisiautojen ääniä. Mä olin silleen, no joo jotain ambulansseja tai paloautoja, ei niin mua eti. Mutta ne oli poliisit. Mä näin, kun ne ajeli siinä ohi monta kertaa. Ja sittenhän mä tajusin, että mua etsii poliisitkin. Mutta mulla ei ollut mitään hätää. Mä olin niin varma, että mun piilopaikkaa ei koskaan saada selvillä. Ja hauska juttu on myös siinä, että mun veljeä oltiin menty hakemaan kouluun. Tai siis poliisit oli mennyt sinne ruokalaan. Ja kaikki oli vaan hiljentynyt silleen awkwardista silleen what? Ja ne oli kysynyt tietoa, että missä mä olen, missä mä voisin olla. Ja mun veli oli vaan vastannut, että en mä tiedä missä se voi olla. Sitten muista oltiin tehty radiokuulutus, missä sanottiin mun tuntomerkit. Ja kyllä ne täsmäs mun vaatteisiin, millaiset vaatteet mulla oli. Mutta mä olin siellä puskassa, eikä mulla ollut mitään tietoa mitä meneillään, niin sitten kun siinä vieressä on sellainen talo, niin joku vaan tuli kysyä, että onko se joku hätänä, kun sä oot täällä puskassa ollut monta tuntia. Mä sanoin, että mä leikin mun kaverin piilosta. Ja sitten se silleen awkwardista kysyi, että missä se sun kaveri on. Niin mä sanoin, hei tuothan se tulee ja lähdin juokseen ihan täyttä. Ja kun mä huomasin, että mun koululaisia kävelee sitä ohi, niin mä tajusin, että nyt saattaisi olla kello sellaiset 2 tai enemmän. Ja mä menin sitten kotia päin kävellä. Ja just siinä kun mä olin siinä portilla juuri, niin mun mutsi ajaa vastaan ja just siinä hetkellä tulee se kuulutus, missä ilmoitetaan mun tuntomerkit ja kysytään, että onko kukaan nähnyt mua. Ja mä olin silleen, hups. Ja tiedättekö mikä oli vielä awkwardimpaa? Mua koko aika syytettiin, että mä olisin ollut mun luokkalaisen kanssa, kun mä menin kouluun. Niin kuin opettajat vaan kyseli, että missä te olitte? Mä olin yksin. Kuitenkin vaan, missä te olitte? Koska se mun yksi luokkalainen ei ollut samana päivänä koulussa, mutta mä en ollut senkaan. Mä olin ihan yksin nukkumassa, en minä mitään parisänkyä tarvitse. Mut sitten soitettiin poliisiasemalle, niin että mut on löydetty. Et mä olin mennyt puskaan nukkuun. Ja siihenhän se loppukin. Ja sit sinne radiolle soitettiin, että sen kuulutuksen voi ottaa jo pois, että joo. Mutta tällainen storytime oli tänään mulla. Kertokaa, jos haluatte kuulla näitä lisää, koska kyllä tällaisia on sattunut aika paljon. Ei välttämättä samanlaisia, mutta jonkunlaisia. Kiitos. Nähdään seuraava videon parissa. Se on moro.